Hyvä huomenta, ihanat balleriinat. Olen Olga ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Tervetuloa tanssijat, sanallinen ja liikuva ravintola, hyvää makua kutsua sinua. Sanallinen ja liikuva balleriinan aamupala, sanallinen. Kyllä, miksi? Vastaus on tässä. Me. Joka päivä heti aamulla aloitamme harjoittelemaan positiivisesti puhua ja positiivisesti miettimään ja tanssitaan. Juuri näin tekee ammattilainen tanssija. Ja tänään on aamulla ballerina nousee ja astuu heti korkealle puolivarpaille. Hän ojentaa itseni. Hän muistuta itseni ja sano itselle mahtavat sanat. Minun kohtalo. Olin jo menestyvä tyttö, menestyvä tanssi, menestys, menesty, minun kohtalo. Minä menesty aina. Nuoret tanssijat, jos me opittaa heti nuorina näin ajatella ja näin puhua itselleen, tapahtuu sinun elämässä mahtavat asiat. Kokeile yhdessä mahtavat sanat heti aamulla. Minun kohtalo. Minä menestyy kaikessa asiassa, mitä aloitan tekemään. Esimerkiksi, jos sinä menet ammattiopistoon tai lukioon tai töihin, sinä voit puhua näin. Nytkin voit aloittaa puhua näin. Minun kohtalo. Minä menestyy omassa elämässä kaikissa asiassa, mitä minä aloitan tehdä. Ja vitamiinit, ihanat vitamiinit. Olen rohkea ja olen ahkera. Oi Olga, en tiedä, olenko mä juuri sitä, mistä sinä äsken sanoit. Tytöt, tämä on sanalliset vitamiinit. Mitä tekee vitamiini? Vitamiini auttaa sinulle ja vahvistaa sinun elimistö. Sama tavalla sanalliset vitamiinit, sanat, mitä sinä puhut itselleen, ne rakentaa sinun elämää. Ottamme yhdessä ja sanomme näin. Olen rohkea, nuori neiti ja olen ahkera. Älä koskaan sano itsestäni toinen sana. Ei saa. Ja jos joku haluaa puhua sinulle toiset sanat, laita korvat kiinni. Älä kuuntele. Sanot itselle, olen ahkera, olen rohkea. Ja tänään on tanssijat, aloitamme. Ihana klassisen balletti liikeitä. Jalkoasento numero 1. Aloitamme. Battement tendu sivulle molemmat jalat. Oikealle suljettuna, vasen suljettuna. Jalkoasento numero 1. Battement tendu vain sivulle. Ojentat oikea jalka suljettuna. Vasen jalka
suljettuna. Batmantin du vain taaksinpäin jalkoasento numero 1. Oikea, suljettuna. Vasen, suljettuna. Batmantin du vain eteenpäin. Oikea, suljettuna. Vasen, suljettuna. Toistat tätä sarja noin 3 kertaa. Aina kun ojentat jalka sivulle, ojenta vielä enemmän ja aksentoi. Jokainen ojennuksen aksentoituu vielä enemmän. Veri lähti kiertämään ja sinä tunsit, jos sinä teet hyviä aksentteja, sinä huomasit, kuinka pikkuhiljaa tuli oikein kuuma sinulle. Veri lähti kiertämään. Batman jete. Ballerinan. Aamupala. Heti aamulla jalkoasento numero 5. Batman jete. 6 kertaa eteenpäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sivulle 1 suljettuna, 2 suljettuna, 3 suljettuna, 4 suljettuna, 5 suljettuna, 6 suljettuna taaksinpäin. Batman jete taaksinpäin 6 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sama tavalla teet toiselle jaloille. Ja jatkat. Hienosti päivä. Olga, onko näin? Liikeitä. Onko tämä riitta? Tanssijat. Tämä on ballerinan aamupala. Tarkoitan sitä. Aamupala herättää sinun lihakset, mutta tulevaisuudessa sinä voit koulupäivän jälkeen tai tanssitunnille tehdä mahtavat ja taitavat klassisen balletin liikeitä. Ja jälkiruoka, hymy suklaa. Hymyilemme tytöt, hymyilemme itselle ja toiselle. Tärkeää, että sinä opit hymyilemään itselle. Harjoittele. Hymy itselle. Teidän kanssasi oli Olga. Nähdä. Moikka!